Pertunmaan Kuortissa on pitkät perinteet muoviosien valmistukseen ja Plastepin juuret ulottuvatkin yli 3 vuosikymmenen taakse. Plastep on yrittäjäpalkinnoillakin palkittu osaaja, joka tarjoaa kokonaisratkaisuja asiakkaiden muovitarpeisiin. Plastepin tarkoitus on auttaa asiakasta menestymään. Kehitämme ja valmennamme itseämme jatkuvasti ollaksemme entistäkin parempia. Haluamme tuottaa asiakkaalle lisäarvoa. Selkeä ja standardisoitu tuotantoprosessi tekee tuotannosta joustavan ja tehokkaan joka kerta. Plastepin erikoisosaamista on tunnistaa, mihin muovilla pystytään. Ruiskuvalulla voidaan helposti valmistaa myös muodoltaan haasteellisia kappaleita. Materiaalivalinnat ja prosessin hallinta vaikuttavat olennaisesti sekä tuotteen erilaisiin ominaisuuksiin että valmistuskustannuksiin. Ruiskuvalu on Suomessa enää harvoin massatuotanto. Pienet sarjat, tekniset tuotteet ja jatkuvasti kehittyvät raaka-aineet tekevät siitä haastavan. Meillä on asianmukaiset laitteet, pitkä kokemus ja osaava henkilöstö vastaamaan tähän kysyntään. Plastep tarjoaa asiakkaalle kokonaispaketin, johon valmistuksen osalta kuuluvat kaikki se, mitä milloinkin tarvitaan. Yksi pitkäaikaisimmista asiakkaistamme jo 80-luvulta saakka on Kemppi, jonka laatutuotteet ovat kansainvälisesti arvostettuja. Plastep valmistaa Kempille hitsauslaitteiden ja varusteiden komponentteja sekä tekee osan kokoonpanosta. Yhteistyö Kempin ja Plastepin välillä on kiinteää, alkaen jo uuden tuotteen suunnitteluvaiheesta. Ja yhteistyötä Plastepin kanssahan meillä on ollut jo useampia vuosia. Kyllä se asiakassuhde heidän kanssaan niin on toiminut erittäin hyvin. Sanotaan, että semmoinen tärkeä osuus just siitä toimittajan ominaisuudesta Plastepilta löytyy, eli se hyvä palvelutaso ja palvelutahto, sellainen ylimääräinen ekstra, joka aina saadaan, jota ei edes tilata. Plastepilla asiakkaan toiminnan, tavoitteiden ja näkemysten ymmärtäminen on keskeistä, jotta kumppanuus olisi tehokasta ja toimivaa. Plastepin pitkäaikaisen menestyksen takana on osaava, sitoutunut ja ennen kaikkea motivoitunut henkilökunta. Jokainen osa tuotantoprosessia on tärkeä ja siksi haluammekin tiimiimme vain alan parhaat.